No niin, nyt siihen on tehty ne sivujen poisotot ja seuraavana tulee tietysti siihen semmonen, että se käy toisen hirren päälle, niin täytyy tehdä jotain vielä siitä. Joo, liika pois, ihan totta. Ja tuo hirsi tuolla, niin se nyt on tehty samalla lailla kuin tämä. Se on sen takia noin päin pantu, että tuo kattotuoli, niin sanottu takstuoli, käy hyvin tuon päälle, kun tuo yläpuoli on sahattu. Se on vähän erilainen asennus, mutta se on kuitenkin samalla lailla käsitelty ja se on piirtämistä vaille. Se piirtäminen tapahtuu tämmöisellä varalla. Se on ennen tuota yksinkertaisempi. Siinä on vaan semmonen pitkät piikit ja ne on ne kärjet käännetty ja terävät ja sitten tässä on semmonen säätökapula. Tämä nykyaika on tuonut näihin tämmöisen vatupassin silmä. Nyt kun sitä piirretään sitä viivaa tuohon hirteen, niin pidetään tämä vatupassin silmä tuossa keskellä. Se tarkoittaa sitä, että tämä piirtovaihe, tämä vara pysyy suorana. Ja mitä tarkemmin sen piirtää, ja tarkemmin sahaa, niin sen helpommin se käy sitten tuon toisen hirren päälle. Tässä on lyijykynä, tekee se viiva ja kosteeseen puuhun se tekee vähän se huonosti, mutta mulla on sitten märkiin olosuhteisiin tämmönen kosmuskynä. Näitä ei joka kaupassa ole, mutta tää kosmus tarttuu sitten märkään kiinni.